Moikka ja tervetuloa Koostikirjasto-kanavalle. Tämä kaveri päätti ottaa olohuoneensa mukaan ja kiinnittää sen liitovarjoon. Tämän kaveri meni Subwayhin ja pyysi toistuvasti, että patogi laitetaan takaisin uuniin. Could you toast it more than that? More toasted than that. More toasted? Yeah. Okay. Got the fire department on speed dial. Bro. More toasted? Could you toast it? You want it toasted? Thank you. Tämä poika kertoi äidilleen kuulensa oudon äänen, kun yhtäkkiä vanha puu kaatui. Äiti reagoi nopeasti ja onneksi ei loukkaantunut. Nämä ihmiset yrittivät ystävystyä viljenpesukarhojen kanssa. No, do it. Let him pet him. Let him. No, do it. He's just nice. He doesn't know. No, it's okay. Come back. They will. Look, he just has to. Yeah. Tämä lentokone teki hätälaskun, mutta oli todella lähellä osua johtoihin. Tämä on mahdollisesti maailman eeppisin juoksupolku. Nämä tytöt ottivat valokuvia toisistaan, joten heidän isänsä päättivät tehdä heistä pilaa. Move, Josh. Tässä oli tämän kerran video. Toivottavasti viihdytte ja nähdään ensi kerralla.